Moro! Tää on mun hakemus Packed House 3. Mulla oli joskus oma reality TV-sarja Jussi Seljas Showdown. Siinä tehtiin stuntteja moottoripyörillä ja moottorikelkoilla. Ja siinä leikissä mulla murtu selkä. Mä oon pitänyt nyt luovan tauon ja on takas isommin kuin koskaan. Siksi mä hain mun elämäni suurimpaan haasteeseen eli Packed House 3. En tuo oleen siellä oma itteni ja kattoo mihin se riittää. No en todellakaan, vaan mä aion voittaa jokaisen kilpailijan niiden omilla vahvuusalueillaan. Sahan mä juon pöydän alle, Leksasta otan RNC ja pistän sen taputtaa. Olervolla teen Ollie, ja jos Ullamaija on OK, mä oon UG, HC ja CP. Ja jos siellä on missejä, niille mä näytän mun tissejä. Ai niin, ja tärkein, jos Packed House haluaa katsojaluvuissa voittaa, kannattaa Jussille soittaa. Pau pau! No niin, nyt nähdään, onko Sainilla pokkaa ottaa mut räjäyttää Packed House seuraavaksi. Let's go!